Tervehdys täältä Sahrakallion laavulta. Komea paikka. Pakuriteitä kiehuu ja aurinko paistaa ja väki kukkuu. Tosi hieno keli. Oikein semmonen metsäkirkko. Täällä saa istua rauhassa ja rauhoittua. Olla Jeesuksen kanssa kahdestaan ja miettiä ja rukoilla. Kuunnella luonnon ääniä kaukana maanteista ja kaupungista. Joo, muut haluaa tämmöisellä säällä lähteä rannoille ja hiekalle makoille, niin sitten mieluummin tuun tänne luonnon keskelle ja kuuntelemaan lintuja ja etsimään kameran kanssa kaikenlaista ryömivää ja mönkivää ja mateilevaa otusta kuvakohteeksi. Kaikki kuitenkin sitä luonnon Jumalan kauneutta, mitä hän luo. Saa olla kiitollinen, että vielä tänne asti pääsee. Saa vielä kävästä täällä asti. Jotenkin koin tuossa kehotusta kävellessä, että tehdään lyhyt videonpätkä tästä ja jokainen näkisi tämän Jumalan luoman luonnon ja Jumalan puheen kuulisi sen kautta, sen kaiken kauneuden. Vaikka siinä on paljon ihmisen kädenjälkeä ja rikkomaa, mutta niin siellä on kuitenkin se Jumalan alkuperäinen kädenjälki kuitenkin taustalla. Mikäs se hienompaa kuin näitä ihalle ja ihmetellä tätä luomakuntaa monelta kantilta. Mutta kaikilla on tänään toisella parempi päivä kuin toisella. Mutta se, että saatais mennä jokainen se Jeesuksen kanssa yhtä matkaa. Että Jeesus olisi mukana ja saatais mennä hänen ohjauksessaan ja täyttyä hänen hengellään ja elää tätä elämää hänen kanssaan. Myös niinä huonoina päivinä muistaa, että Jeesus on kuitenkin meidän kanssa aina ja ei hän ole minnekään lähtenyt. Huonommat päiväkin on osa elämää. Ja niillä on joku tarkoitus, mihin Jeesus meitä vie. Kaikille hyvää päivää tänään ja siunausta matkaa. Kiitos Jeesus, oikein siunaamalla siunaat jokaisen, joka tämän videon näkee. Heidän päivänsä, heidän omaisensa, heidän elämänsä kaikilla tavoilla. Kiitos Jeesus, että sinä vastaat ja kuulet rukoukseen. Ohjaat askeleita. Aamen.